Oamkin SimLab Oulussa on sosiaali- ja terveysalan monipuolinen kehittämis- ja testausympäristö. Yritykset saavat tukea tuotekehitykseen ja kaupallistamiseen SimLabiltä. Yhteistyö voi olla esimerkiksi erilaisten prototyyppien testausta muokattavissa ympäristöissä. Näitä voivat olla vuodeosasto, leikkaussali, teho-osasto, kuvantamisen palvelupisteet, kotiympäristö tai erilaiset ensihoidon ympäristöt. SimLabin tarjoamat palvelut on tarkoitettu yrityksille, jotka tuottavat hyvinvointiteknologiaa ja palveluita sosiaali- ja terveysalalle. Me tehdään tämmöistä henkilönostinta, jota voi käyttää ilman avustajaa. Tämä on kotiin sopiva ja vie 4 metrin tilaa. Ja tämä on ainut henkilönostin, mitä voi käyttää yksin ilman apua. Tämän tehtävänä on lisätä ihmisten omaa toimisuutta ja itsemääräisyysoikeutta. Eli jos olet yksin kotona ja tarvit apua lattialta ylösnousuun, niin tällä se onnistuu. No, täällä SimLabissa me palvelemme erityisesti niitä yrityksiä, joilla on tuote tai palvelu prototyyppivaiheessa. Ja tämä prototyyppi tarvitsee testausta tai testiryhmän kehittämisehdotuksia. Lisäksi autamme yrityksiä, jotka tarvitsevat myytävälle tuotteille referenssinäytteitä. Meidän opiskelijat voivat tuottaa erilaisia selvityksiä, katsauksia ja jopa pienimuotoisia tutkimuksia. Tästä on hyötyä molemmille, sekä yrityksille että meille. Me autamme yrityksiä menestymään markkinoilla ja meidän opiskelijat näkevät tuotekehitysprosessia ihan konkreettisesti ja saavat todella tärkeitä kontakteja yrityksiin. Alkuvuodesta aloitettiin näiden master-opiskelijoiden kanssa tämmöinen tutkimusyhteistyö. Sitten viime keväänä meillä kävi noin 30 henkilön opiskelijaryhmä, eli he testasivat tätä Climberia jokainen. Ja kertoi sitten tietenkin hoitajaa, kuntoutustyö ammattilaisen, että miltä se tuntuu, miten he näkee, että tätä voisi käyttää hoito- tai kuntoutustyössä hyväksi. Ja se tietenkin auttaa siinä tuotekehityksille, että saadaan vahvistusta tai sitten huomataan kehitystarpeita. Eli palautetta tarvitaan mahdollisimman paljon. Tämä on meidän ensimmäinen tuote ja ehkä tänä vuonna tulee sitten toinenkin. Se oli mun mielestä hyvä aloitus, mitä tehtiin viime keväänä. Että toivotaan nyt, että tänä ja ensi vuonna niin saadaan lisää tätä yhteistyötä ja vietyä sitä niin kuin ehkä, voisi sanoa, että next levelille. Mutta hyvä fiilis näin alkuun. Oamk SimLabin asiantuntijat ja palvelut ovat kaiken kokoisten sosiaali- ja terveysalaa palvelevien yritysten käytössä. Yhteistyön voi aloittaa äärimmäisen helposti, sen kun vain ottaa yhteyttä.